Seinäjoen jalkapallokerhon tähtipuolustaja Murilo edustaa MTV-urheilun tietojen mukaan ensi kaudella Helsingin jalkapalloklubia. 25-vuotias laitapuolustaja allekirjoitti taannoin sopimuksen Veikkausliigaa johtavan helsinkiläisseuran kanssa. Murilo pelaa erinomaista kautta SJK:n takalinjoilla. Vasemmalla kaistalla operoiva väkivahva pelimies on tunnettu eritoten taustanousuistaan ja keskityksistään. 180-senttinen Murilo siirtyi Seinäjoelle kesken viime kauden Espanjan kentiltä. Hänellä on sekä Brasilian että Portugalin kansalaisuus.